Silloin kun vauva kehittyy, niin sen reaktiot ja toiminnat voi jakaa kahteen osaan. Primääriset, jossa vauva keskittyy pelkästään omaan kehoonsa, eli oman peukalon imemistä, käsien, jalkojen heiluttelua, äänien kuuntelemista tai oikeastaan äänien toistamista. Ja sitten sekundääriset, jossa vauva rupeaa pikkuhiljaa keskittymään sitten ulkopuolisiin ärsykkeisiin ja ympäristöön ja miten vauva reagoi esimerkiksi keleluihin, miten vauva reagoi vanhempien tai kasvattajien elehdintään, mitä tapahtuu, jos jotain asiaa heiluttaa, tuleeko siitä ääni, tai jos jonkun asian työntää pöydältä alas, niin mitä sille asialle tapahtuu. Ja nämä kaksiajako vauvan toiminnoista liittyy hyvin vahvasti ranskalaisen kehityspsykologin Piageten ensimmäiseen vaiheeseen, joka on lapsen kehitysteoriaan liittyvä. Ja tämä ensimmäinen vaihe on sensorimotorinen vaihe, jossa lapsi käy syntymästä noin 2 vuoteen saakka siis kehityksen, missä sen lapsen sensorit ja tavallaan oman kehon hallinta kehittyvät. Eli tänä aikana lapsi kehittää omaa motorista koordinaatiokykyä ja omia aisteja. Ne aistit on kehittyneet kyllä jo niin kuin kohdussa, mutta se lapsi kehittää niitä tai oppii ymmärtämään lähinnä niitä. Siksi sensorimotorisessa vaiheessa lapsi maistelee monia asioita. Mitään muuta, mitä mä voisin kertoa tästä. Näistä unohdin sanoa, että näitä reaktioita ja toimintoja siis kutsutaan kehäreaktioiksi. Ja ne on englannin kielessä circular reactions. Ei kai niissä mitään ihmeellistä. On siis olemassa vauvalla primäärisiä kehäreaktioita ja sekundäärisiä kehäreaktioita. Primääriset kehäreaktiot liittyvät pelkästään vaan vauvaan itseensä, sen omaan kehoon, sen oman kehon ymmärtämiseen. Sekundääriset kehäreaktiot, eli circular reactions, liittyvät vauvan tapaan aloittaa tutustuminen sen ympäristön kanssa ja kuinka se reagoi ja toimii ympäristöönsä sidoten.